for apostasy. Ei ole enää mitään syytä niin kuin luopumukselle. Antakaa niin kuin luen. I bless the Lord. Siunaan Herra. Can we first read? Voimmeko ensin lukea? Exodus 13 verse 4. So you understand the month, the new calendar, and then the counting of 10 days, and the land now is sufficient to save everybody. Luemme nyt toinen Mooseksen luku 13, jotta ymmärrämme tämän kalenterin ja kuinka tämä karitsa on arvollinen lunastamaan. And those of you watching by TV, ja te, jotka katselette televisiosta, just that you may know, teille, että voisitte tietää, he that speaks with you, hän, joka puhuu kanssanne, has seen the coming of the Messiah, on nähnyt Messiaan tulmuksen. So these words, joten nämä sanat, have eternal value, these niillä on ikuinen arvo. Näillä sanoilla. Exodus 13 verse 4 first of all. Toinen Mooseksen kirja luku 13 jakeesta 4 eteenpäin. The month of Aviv. Aviv-kuukausi. He says. Hän sanoo. Exodus, let me see, is that true? What I'm looking at? I'm right, right? Okay. I want to make sure because sometimes my head is in the fire. Minun pääni on tulessa ja haluan tehdä oikean sanapaikan. I get into the clouds. I need to bring my feet on the ground again. Olen ihan pilvissä, minun täytyy tuoda nyt takaisin tänne maan pinnalle itseni minun alta. That's why he says, today in the month of Aviv, you are leaving. Jakeessa 4 hän sanoo, tänä päivänä Aavit-kuussa te lähditte. So that if you read other versions of the Bible, it calls Abib. Jos luette toisia sananpaikkoja ja versioita Raamatusta, hän sanoo Abib. But it means the same thing in Hebrew. Mutta se tarkoittaa samaa hebreaksi. One is ancient Hebrew, one is kind of a modernized Hebrew that you know things change. Toinen on muinaista hebreaa, toinen on sellaista modernia hebreaa. Te tiedättehän, että asiat muuttuvat. And it all means a new beginning. Se tarkoittaa uutta alkua. A new beginning of growth, the spring. Sitä uutta kevät alkua ja uutta kasvun aikaa. And if you look very carefully before we read the Bible, before you go to the Bible, can you focus a little bit more? Ja katsokaa ja keskittykää tarkkaan ennen kuin menemme Raamattuun. If you decide to become exploratory like I am. Jos sinä haluat tulla tämmöiseksi tutkijaksi. Explore more. Haluat löytää lisää. Because for me, when the Lord does this kind of thing, the responsibility is so big. You must make sure you understand everything and give to the church. Kun Herra antaa minulle tämmöisiä asioita, niin mun vastuuni on niin suuri, haluan antaa tämän kaiken seurakunnalle. So I have to do big exploration to understand. He has to reveal to me more. And you know the Lord always reveals a little bit, after some time reveal a little bit more, after some time, you know, he opens like this, all through. Ja Herra avaa tätä pikkuhiljaa aina pienesti eteenpäin, ihan pienesti eteenpäin, tällä tavoin. If you are a bit exploratory like me, jos sinä olet tämmöinen tutkija, kuten minä, löytöretkeilijä. And then you decide to draw that month, a calendar of that month. Draw a piece of paper with the month March to April, that month of Aviv. You draw it down like this, your page. Ja sitten sinulla on paperia ja piirrät tämän Aviv-kuukauden siihen paperille tällä tavoin. And you go to the Bible. Ja sitten menet Raamattuun. And begin to search for events that took place around that time. Ja sitten alat katsomaan näitä asioita, jotka tapahtui tämän aikana. You will be so shocked. Tulet olemaan niin shokissa, tyrmistynyt. I have the calendar here. Minulla on kalenteri täällä. This for last year. Tämä on viime vuodelta. This calendar. Tämä kalenteri. It says the times and the seasons of Israel. This is 2014. Tämä on 2014. Se sanoo Israelin aikakaudet ja kuukaudet. And when you look at this calendar, ja kun katsot tätä kalenteria, of Israel, Israelissa, when they celebrate the Passover sacrifice, kun he juhlivat sitä pääsiäisuhria, when God delivered them from Egypt, kun Jumala vapautti heidät Egyptistä, they put the wine and the bread without yeast, right? He laittoivat sen viinin ja leivän ilman hiivaa sinne, eikö? Do you see when they celebrate the Passover? Näetkö, missä he juhlivat pääsiäistä? But inside the Passover, you see Good Friday, you see Resurrection Sunday. Mutta siellä pääsiäisajan sisällä näet pitkäperjantaina ja ylösnousemussunnuntaina. Have you seen for yourself? Oletteko nähneet itse? Good Friday. Pitkäperjantaina tuossa. And Resurrection Sunday. Ja ylösnousemus sunnuntai tuossa. Which is color for Passover. Tämä kaikki on merkitty tuollaisella värillä, joka kuuluu pääsiäisaikaan. When they are commemorating the Passover sacrifice that God gave them in Egypt. Kun he muistavat tuon pääsiäisuhrin, jonka Herra antoi heille. Then you find that the Christians are also commemorating another Passover sacrifice. Että kristityt myös muistavat pääsiäisuhria. So I say, hey Lars, you take this to Sweden. I don't know why you're sitting too far today, but that's all right. Everybody focus on me now. He's saying, if you draw that map, jos sinä viedät tämän viivan sinne. And you start looking for events and putting the events that took place in that month. Ja siihen kuukauteen vedät sen viivan ja laitat sitten niitä asioita, niitä tapahtumia, jotka on tapahtunut tuossa kuukaudessa. Niin tulet olemaan tyrmistynyt. You will be shocked. Tulet olemaan tyrmistynyt. To find. Löytäessäsi. That during the 7 months of Aviv. Että tämän Aviv-kuukauden aikana. The Messiah. Messias. Yes, oli annettu, uhrattu, sacrificed, uhrattu, crucified, ristiinnaulittu, and resurrected during that time. Ja ylösnousi tämän ajan aikana. Excuse me. Anteeksi. Siinä on pitkä perjantai ja ylösnousemus sunnuntai. Ja sitten siellä on pääsiäismaanantai. Unbelievable, this is tremendous. And then they put wine and bread. Uskomatonta, ja sitten he laittuvat sinne viinin ja sen leivän. This is a good friday. Tässä on pitkä perjantai. At the same time when they celebrate Passover. Samaan aikaan kun he juhlivat pääsiäistä. If you are exploratory like me. Jos sinä olet tämmöinen tutkimusmatkailija, kuten minä, löytöretkeilijä. And you say, why did the Lord choose this month to be the first month? Ja sinä sanoit, että miksi Herra valitsi tämän kuukauden olevan ensimmäinen kuukausi? You ask yourself, why did the Lord choose this month? Niin kysyt itseltäsi, miksi Herra valitsi juuri tämän kuukauden? To make it the month of new beginnings. Tämän uuden alun kuukaudeksi. And then you will ask yourself. Ja sitten kysyt itseltäsi. You say, then what else? Niin kysyt mitä muuta? What else? Mitä muuta? Then you will ask yourself, what else did the Lord do during this time then? Niin sitten kysyt, mitä muuta Herra teki tämän ajan aikana. If this is about I see you see someone there is trying to trumpet a shofar. So this is good time for us to be doing these things in this meeting. You see that? Joo, että me teemme tällaisia asioita tässä kokouksessa. But listen to this now. Kuunnelkaahan tätä nyt. If you find in the same month, samassa kuukaudessa, Christ was crucified and resurrected. Kristus ristiinnaulittiin ja hän ylösnousi. And I'm sure very soon there's going to be Easter celebrations, right? Ja tiedän, että hyvin kohta alamme Jumalan pääsiäistä, eikö? If you follow probably you find that they are celebrating Passover during the same season, right? Huomaatte, että he juhlivat pääsiäistä tämän saman aikana, eikö? Olemmeko yhdessä? Are we together somebody? Olemmeko yhdessä? I'm just doing this for you because I am not meant to teach. I'm just meant to come and announce the Messiah is coming. Repent, turn away from sin, and leave to the next country. Ei minua ole tarkoitettu täällä opettamaan. Minua on tarkoitettu tulemaan julistamaan. Messias on tulossa, valmistautukaa, ja sitten me lähden toiseen maahan. That is what my predecessors in the Bible did. Nämä ovat mitä minun edeltäjäni Raamatussa tekivät. But for me to spend time and literally teach the modern church. Mutta minä käytän aikaa ja itse asiassa niin kun henkilökohtaisesti opetan tätä modernia seurakuntaa. It means there is love. Se tarkoittaa, että on rakkautta. God is loving the church. Jumala rakastaa seurakuntaa. It means se tarkoittaa, there is a lot at stake. On paljon vaakalaudalla. The church must enter for the devil to be ashamed. Eli seurakunnan tulee päästä sisälle, että pahoin on häpeissään. And so that's why I will say, joten tästä syystä sanon, we need to be very careful. Meidän täytyy olla hyvin tarkkoja. Because he's saying, koska hän sanoo, can I now read the verse for you? Voinko nyt lukea tämän jakeen teille? So we have seen the first message that the Lord has come to say in this tremendous glory. He has come to point the church back to Christ Jesus offered at Calvary. Eli tämä pilvi on tullut osoittamaan Jeesusta Kristusta siellä Golgatalla. God the Father, Isä Jumala, has come down to the house to refocus the church back to his perfect Passover Lamb of God. Siihen hänen täydelliseen pääsiäisuhriinsa. God the Father Isä Jumala has come to Europe on tullut Eurooppaan to tell you kertomaan teille, that no, don't suffer. Että älkää kärsikö. No more suffering. Ei enää kärsimystä. Because the perfect Passover Lamb of God is more than sufficient. Koska Jumalan täydellinen pääsiäisuhri on mahdollinen lunastamaan teidät. Ja hän sanoo, kuitenkin, että jos tämä perhekunta on liian pieni koko lampaalle, niin jakakaa se muiden kanssa. Tarkoittaen, hän on myös tullut antamaan teille tietämään, että se Jeesuksen uhraus siellä ristillä on enemmän kuin riittävä. Vapauttamaan teidät kaikki teidän lasten. Kaikki tullaan vapauttamaan nyt. Sinut, lapsenne ja perhekuntanne. Hän kutsuu heitä, heitä tulee vapauttamaan. Ja alkoholismista pois. He kutsuu meidät pois moraalittomuudesta. Pois huumeista. Huumeista pois. He says, with your household. Ja teidän perhekuntanne kanssa, hän sanoo. Yes, that's why I come. Kyllä, tässä syystä minä tulen. I come. Minä tulen. In fact, I was listening to this preaching in the dream yesterday. Itse asiassa kuuntelin tätä saarnaa unessa eilen. When I woke up, I was very shocked because I was saying, I have come. I was hearing myself say, I have come to restore the power of Jesus. I have come to restore the might of the Christ. I was hearing myself. So I woke up. I was astonished. I woke up. Koska kuulin itseään sanovan tuossa unessa, että hän on tullut tuomaan takaisin Jeesuksen auktoriteetin seurakuntaan. Tarkoittaa, että hän laittoi sanat minun suuhuni. Meaning that is what he said. Tämä on sitä, mitä hän sanoi. But now Finland may know that, wow, Jesus has sufficient power. Että nyt Suomi tietää, että Jeesuksella on riittävästi voimaa. Minun täytyy mennä eteenpäin. Missä olemme nyt? 5 vai 6? Which verse have we reached? Mihin saakka olemme päässeet? Verse 4. Jakeeseen 4. Okay, I'm going to be with you. Verse 4. Nyt luen jakeen 4. Okay, which verse? Mikä? 5. Okay. Oh, jää 5. Okay, yes, I'm delivering this. Tomorrow I'm going to talk about how about when Jesus himself spoke about the midnight hour. Ja huomenna tulen sitten puhumaan siitä, kun entäpä kun Jeesus itse puhui keskiyön hetkestä. That's why I say the title of this message is the midnight hour and how to prepare. Tästä syystä sanoin, että tämän sanoman otsikko on keskiyön hetki ja kuinka valmistautua siihen. Because many preachers from Africa come here, they say, oh, I'm going to Finland. It is the richest country in Europe. I need some money from there. If they can give me an offering, just one offering will do it. Koska monet afrikkalaiset tulevat tänne ja sanovat, että haluan tehdä nyt paljon tämmöisiä kolehtia. He ovat rikkaita, he antavat minulle hyvän kolehdin. From such a rich country. Tämä on rikas maa. Just one offering can do it for me. Open me up. Yksi kolehti voi auttaa minua. No. Ei. Just one offering was enough at Calvary. Yksi kolehti oli tarpeeksi Golgatalla. It opened us up. Se avautui jo meille. And now, ja nyt, you see the cloud is coming. Näin, että pilvi on tulossa. This way must be the true way. Tämä on se totuuden tie. Halleluja. Can I read verse 5 you say, right? Voitko lukea jake 5? No, but first of all, so you understood. You see, look. Katsokaa. So, the Messiah was crucified and he resurrected during the same month of Aviv. Eli Messias ristiin naulittiin ja hän ylös nousi samassa kuukaudessa. The other thing you see, Sodom and Gomorrah were judged in the same month. Sodoma ja Gomorra tuomittiin samassa kuukaudessa. The other thing you see, toinen asia, jonka näet, Abraham hosted them, the three, in the same month. Abraham isännöi näitä kolmea samassa kuukaudessa. God was releasing forth his master plan for the salvation of humanity. Eli Herra vapautti hänen supersuunnitelmaansa ihmiskuntaa varten. Can we move on now, verse 5? Did we finish verse 3? Can I finish verse 3? Verse 3, please. Verse 3 and 4, there is a scripture I must read, the song I sang, right? The book of Acts, chapter 16, verse 31. I did not thank people for inviting me here. I want to thank TV7 very much for allowing me to come and share this message of eternity with this nation. I want to thank TV7. I want to thank the president of TV7, Ojares, and I'm praying for Meridas. It's going to be well. Haluan kiittää TV7 presidenttiä Martti Ojaresta ja hänen puolisonsa Mirjaa. Tulee olemaan kaikki hyvin. I know when I came out, so much fire. I didn't have time to do the protocol, but I want to thank Pastor Kejo. Kun tulin tänne, oli täynnä tuulta, en pystynyt tekemään tätä protokolaa, ja haluan myös kiittää pastori Kejoa. I want to thank my daughter Anna Antila for working behind the scenes to do these things. Haluan kiittää myös tytärtäni Anna Antila, joka on auttanut tässä työskentelyssä. Because when such a message is shared in the land, the people, the hearers of that message, will see eternity. Koska kun ihmiset kuulevat tämän sanoman, he tulevat löytämään ikuisuuden. The hearers, tämän sanoman kuulijat, if they catch it, jos he ottavat tästä kiinni, they must enter. Heidän tulee päästä sisälle. We are living such days that when you look at the church, you wonder whether she will make it. Elämme sellaisia päivä, että kun katsot seurakuntaa, niin ajattelet, että pääseekö hän oikeasti sisälle. Hallelujah. Hallelujah. So let me read the book of Acts, chapter 16. Apostolien teot 16. Verse 31. Are we still together? Even those watching by TV are still with me? Because this is it. This is the hour to prepare. There is no other hour. Okay, Acts chapter 16, verse 31. They replied, "Believe in the Lord Jesus, and you will be saved, you and your household." Niin he sanoivat, usko Herraan Jeesuksen, niin sinä pelastut, niin myös sinun perhekuntasi. You can write down the book of Romans chapter 10 verse 13, you read at home. Voit kirjoittaa ylös roomalaiskirje 10 jakeen 13. 1 Corinthians chapter 1 verse 2. Ensimmäinen korintolaiskirje luku 2 ja 10. Acts chapter 2 verse 21. Apostolien teot 2, 20-21. So you can read those at home, but I have read for you the scripture that says, "Call on the name of Jesus and be saved. You and your house will be saved." Ja olen nyt lukenut teille tämän sanon paikan, jossa sanotaan, että kutsu Herraa Jeesusta, niin sinä ja sinun perhekuntasi tulee pelastumaan, ja usko Herraa Jeesukseen. Meaning you can tell your children also to call on the name of Jesus and they'll be saved. Tarkoittaa, että sinä voit niin pyytää Herra, sinun lastasi uskomaan Herra Jeesuksen, he tulevat pelastumaan. Nobody can call on the name of Jesus on behalf of another and another gets saved. Kukaan ei voi huutaa Herran puoleen niin toisen puolesta, että toinen pelastuisi. Nobody should come on TV and tell you. Kukaan ei voi tulla televisioon sanoa sinulle. Send me a seed. Että lähetä minulle sienen. Then I will call on the name of Jesus now for myself and for your family, and then they will also be saved. He said, every person must call on the name of the Lord personally, individually. Eli jokaisen pitää kutsua Herra Jeesusta henkilökohtaisesti. Kukaan ei voi kutsua Herra Jeesusta sinun puolestasi. That is the reality I brought to this nation. Tämä on se realiteetti, jonka olen tuonut tähän kansakuntaan. Now we can move now. Nyt voimme mennä eteenpäin. Now let us go to verse 5. Mennään jakeeseen 5. verse 5 and 6. Jakeeseen 5-6. The book of Exodus 12. Toinen Mooseksen kirja. Verses 5-6. Jakeet 5-6. What is the cloud of God saying to the church today? Mitä Herran pilvi sanoo seurakunnan tänä päivänä? Hallelujah. Verses 5 and 6. Jakeet 5-6. Can I do now? Voin kulkea nyt. Hallelujah. Hallelujah. Thank you very much. Yes. Kiitos paljon. Yeah, thank you very much. Verses 5-6. Jakeet 5-6. The animals you choose must be year-old males without defect, and you may take them from the sheep or the goats. And then he says, take care of them until the 14th day of the month, when all the members of the community of Israel must slaughter them at twilight. Thank you, really. Ja karitsanne olkoon virheetön vuoden vanha urospuoli, lampaista tai vuohista se ottakaa, ja pitäkää se tallella 14. päivään tätä kuuta, silloin Israelin koko seurakunta teurastakoon sen iltahämärässä. Listen, listen. Kuunnelkaa tätä nyt. Hän sanoo, this is your first month. Tämä on sinun ensimmäinen kuukautesi. The month of Aviv. Kuukausi. Then he says, sitten hän sanoo, however, kuitenkin, count 10 days. Laske 10 päivää. And on the 10th day. Ja sitten 10. päivänä. Go out. Mene ulos. And choose a lamb. Ja valitse karitsa. And he says, ja hän sanoo, without defect. Ilman virhettä. It's amazing, look. Se on ihmeellistä, katso. 10th day. 10. päivänä. And then he says, ja sitten hän sanoo, 10. päivänä olet valinnut tämän karitsan. 14. päivänä must be slaughtered. Se pitää tulla teurastetuksi. Meaning you have how many days? Tarkoittaa kuinka monta päivää tulee olemaan? 4 days. 4. To inspect the lamb. 4 päivää tutkia lammasta. You have 4 days. Sinulla on 4 päivää. To investigate the lamb. Tutkiskella lammasta. To make sure it has no defect. Että olet varma, että siinä ei ole virhettä. You have 4 days. Sinulla on 4 päivää. To analyze the lamb. Analysoida tätä karitsaa. To make sure there is no defect. Että olet varma, että siinä ei ole virhettä. You have 4 days. Sinulla on 4 päivää. To probe the lamb, probe. Tutkiskella, tutkia tätä lammasta. To make sure there is no defect. Että olet varma, että siinä ei ole virhettä. You have 4 days. Sinulla on 4 päivää. To examine the lamb. Testata tätä lammasta. To do an examination of the lamb. Tehdä testejä, tarkastella tätä lammasta. To make sure there is no defect. Että olet varma, että siinä ei ole defect. 4 days. Sillä on 4 päivää. To scrutinize the lamb, check it and scrutinize. Tutkia hyvin tarkastu, analysoida tätä lammasta. Wow! Wow! Day number 10, choose the lamb. Numero 10. päivänä valitse se lammas. But on the 14th day, you must slaughter. Mutta 14. päivänä sinun täytyy teurastaa se. Meaning you have 4 days to check it and re-examine and scrutinize and inquire, analyze, investigate, to probe it, everything, to look for any spot. Eli sinun on 4 päivää aikaa tutkiskella sitä, analysoida sitä, tutkia sitä tarkasti, että siinä ei ole mitään virhettä. Wow. 4 days to look for any defect. 4 päivää etsiä mitään virhettä. It is big, very big. Tämä on suurta, todella suurta. Because he said, koska hän sanoo, when the 14th day arrives, että kun tämä 14. päivä tulee, the lamb, se karitsa, when the midnight is about to happen, kun se keskiöhetki on juuri tulemaisillaan, the lamb must be offered. Niin se karitsa tulee uhrattavaksi. Before the midnight. Ennen tätä keskiyötä. Now listen very carefully, the nation of Finland. Nyt kuunnelkaa hyvin tarkkaan Suomen kansakunta. What is the message there? Mikä on tämä sanoma tässä? He said, hän sanoo, look now. Katsokaa nyt. Everybody after four days, now the 14th day, the midnight is about to strike, the twilight. 4 päivän jälkeen, right? 4 päivän jälkeen, 14. päivänä, kun tulee tässä tämä iltahämärä, niin silloin tulee tehdä tämä uhraus. The Hebrew definition of twilight is when now the sun has gone between that hour and midnight. Eli hebrealaisessa merkityksessä iltahämärä tarkoittaa, että kun aurinko on laskeutumassa ja sen ja keskiyön välissä. He said, hän sanoi, that at that time let every family make sure they have the perfect lamb without defect. Että pitäkää huolta, että jokaisella perhekunnalla on tämä pääsiäiskaritsa ilman virhettä. Because just a few hours you offer and then the midnight is here. Koska muutaman tunnin jälkeen sinä uhraat sen ja sitten keskiyön hetki iskee. So if anybody turns up, että jos joku seisoo, and say, hey, you guys, ja sanoo, hei kaverit, look, katsokaa, for me I have a lamb. Minulla on tämä karitsa, and look, mutta katso, it is not enough for my family. Se ei ole tarpeeksi minun perheelleni. But you don't have the 4 days again for finding another and checking. Mutta sinulla ei ole enää uudestaan toista 4 päivää, jota tutkisit uudestaan. That person has gone to hell. Tämä henkilö on mennyt sitten helvettiin. Did these people really understand me? They rather understand me. You must understand me. Teidän täytyy ymmärtää minua. Make sure you understand me. Tehkää selväksi, että ymmärrätte minut. This is key. Tämä on avain. He said. Hän sanoo. For example, now. Että esimerkiksi juuri nyt. There is no way you can decide. So, no, the first Calvary was not enough for me. I need a second one. You cannot. Et voi sanoa, että ensimmäinen Golgata ei ollut tarpeeksi. Minä tarvitsen seuraavan toisen Golgatan. Et voi. You cannot. Et voi. You cannot say that. Et voi sanoa näin. There is no time. Ei ole aikaa. To take Jesus to the cross again. Viedä Jeesus takaisin ristille uudestaan. But in this case. Mutta tässä asiassa. Day 10. Päivä 10. You pick the lamb. Valitset sen karitsan. Day 14, everybody's ready. Ja 14. päivänä kaikki ovat valmiina. They offer and just a few hours we must leave. Ja he uhraavat ja sitten muutama tunti ja sitten meidän tulee lähteä. In fact, you find that the way they are eating the lamb is in haste. And if you look at the Hebrew meaning of the word haste, it means in fear and of danger, in panic. Ja tämä puhuu, että sinä syöt sen nopeaan tahtiin, ja hebrealais sana tälle nopealle tarkoittaa niinku pelossa, right? Pelossa ja nopeudessa. You must understand this. Sinun täytyy ymmärtää tämä. This is what he said. Tämä on se, mitä hän puhuu. He said. Hän sanoo, look, että katso, Jesus was offered. Jeesus uhrattiin. And there will not be a second Calvary. Ja ei tule olemaan toista Golgataa. So if you see the church like in Finland crying, Lord, look, the first Calvary was not enough for us. Että jos näet Suomen seurakunnan itkevän ja huutavan, Herra, ensimmäinen Golgata ei ollut tarpeeksi meille. Look, we are still in sin, not yet delivered. Katso, me olemme vieläkin synnissä, me olemme vieläkään olleet lunastet vapautettuja. That is a problem. Tämä on ongelma. That is why I have come to make things clear. Tästä syystä minä olen tullut tehdäkseni asiat selväksi. To explain to you. Selittääkseni teille, that holiness, että pyhyys, was not meant for Kenya only. Ei tarkoitettu ainoastaan Keniaa varten. Hapana in Swahili. Ei swahiliksi, hapana swahiliksi. Holiness, pyhyys, was meant for all the creation of God. Tarkoitettiin kaikille Jumalan luoduille. Even Finland, jopa Suomelle, is a creation of God. Suomikin on Jumalan luomus. Very wealthy. Hyvin rikas, very modern country. Hyvin moderni maa. Probably the most modern in Europe, one of the most modern in Europe. You know, these countries became developed in the 1970s. They were very developed. Ehkä moderneja koko Euroopassa. 1970-luvulla he tulivat moderneiksi, alkoivat modernisoitumaan. Mutta the Lord say, Herra sanoo, however, kuitenkin, you are still a creation of God. Sinä olet siltikin Jumalan luomus. And you must obey the holiness of God. Kuinka tahansa moderni oletkaan. You cannot say, I'm too modern, I have outgrown God. Et voi sanoa, että olen liian moderni Jumalalle. I am now higher than God. Minä olen ylempi kuin Jumala. No! Ei. That's what the Lord is saying. Tämä on se, mitä Herra sanoo. He's saying. Hän sanoo. But the lamb. Että se karitsa. If the lamb is sufficient for Kenya. Että jos tämä karitsa on riittävä Keniaa varten. And the women are dressed in holy. Ja siellä Keniassa naiset pukeutuvat pyhästi. But revival has come. Ja herätys on tullut. But he said, niin hän sanoo, even Finland, jopa Suomelle, the land is enough. Tarvitse on riittävä. However, kuinka tahansa moderni Suomi on. However rich money. Kuinka paljon teillä on rahaa. He said, hän sanoo, those things don't matter to God. Että näillä ei tule väliä Herralle, Jumalalle. That is the message God the Father has come to unleash, to release to the church. Tämä on sanoma, jonka Jumala on tullut tuomaan seurakunnalle. He said, no. Hän sanoi, ei. Stop. Lopeta. The land is more than sufficient. Laimas on enemmän kuin riittävä. Return to the land. Palataan takaisin lampaan luokse. I am going to tell the church in Finland. Olen tullut kertomaan Suomen seurakunnalle. This is the hour. Tämä on se hetki. To return to the land. Palataan takaisin karitsan luokse. And the land is holy. Ja se karitsa on pyhä. When you return to him. Kun minä käännän hänen puolensa. Everything must change. Kaikki muuttuvat. I'm going to move. I don't want to preempt another message there. Tulen menemään eteenpäin. But he said. Mutta hän sanoo. That this 1, 2, 3 then at a time. 1, 2, 3, 10 päivän saakka. 4 days to investigate the land. 4 päivää aikaa tutkia sitä lammasta. Jesus riding on a colt. Jeesus ratsastaa pilvissä. Entered Jerusalem. Meni sinne Jerusalemiin. On a Monday. Maanantaina. Let us read. Luetaan. For 4 days. 4 päivää. They investigated Jesus. Ne tutkivat Jeesusta. Good morning, Finland. Hyvää huomenta, Suomi. Can we read it now? Voimmeko lukea nyt? The book of 1 Peter, let us read a few scriptures together and then I'll be able to give you Luke. 1 Peter chapter 1 verses 18 to 19, then we'll come to Luke. Okay? Ensimmäinen Pietarin kirje 1. Ensimmäinen Pietarin kirje 1. This is jakeet 18–19. Tämä on upeaa. Very powerful because you know finally I come to the modern Europe to tell them about the old gospel of the cross. Nyt olen tullut modernin Eurooppaan kertomaan vanhan ajan rististä. Modern Europe. Modernin Eurooppaan. And you tell them about the old rugged cross, the old one, ancient cross. Olen tullut puhumaan heille muinaisesta vanhan ajan Golgatan rististä. Nokia is discovered here. Sitä ei ole vielä löydetty täällä. Nokia on löydetty täällä. The technology is too high. Teknologia on niin korkeaa. And then you are telling them. Ja sitten kerrot heille. Hapana. Ei. Hapana. No. Ei. It is the old ancient cross. Se on se vanha Golgatan risti. That is the answer to Finland. Tämä on vastaus Suomelle. It is powerful to say that. Tämä on voimallista sanoa näin. Can we read 1 Peter chapter 1? 1 Peter chapter 1, I said verse 18–19, right? Eli ensimmäinen Pietarin kirje, luku 1, jakeet 18–19, hän sanoo. For you know that it was not with perishable things, such as silver or gold, that you were redeemed from the empty way of life handed down to you from your ancestors, but the precious blood of Jesus, the Lamb without blemish. Tietäen, että te olleet millään katoavaisella, ette hopealla, ettekä kullolla, lunastetut turhasta, isiltä peritystä vaelluksestanne, vaan Kristuksen kalliilla verellä, niin kuin virheettömän ja tahattoman karitsan. Did you understand the conversation God the Father has sent me to share with the church? Ymmärrätkö tämän keskustelun, mitä Isä Jumala on lähettänyt nyt kertomaan seurakunnalle? It was not by high speed electronic trains, ei se ollut nämä elektroniset junat, jotka menevät nopeaan tahtiin. It was not by the sophistication of the higher software. Ei se ollut tämä sivistys, joka liittyy korkeaan software. It was not by this complex architectural design or the design of cities and everything and roads. Ei se ollut mikään tämmöinen hieno arkkitehtuuri, joka näemme kaupungissa ja teillä. It was not by powerful cancer hospitals. Ei se ollut tämmöinen oivallinen syöpäsairaala. But it was by the perfect blood of the perfect Lamb of God without blemish. Vaan se oli Jeesuksen Kristuksen täydellinen veri ilman virhettä. So if that is the truth, joten jos tämä on totuus, then let us return to the blood. Niin palataan takaisin vereen. Yeah, that's why I come. Tästä syystä minä tulen. The gospel I preach, se evankeli, jota minä saarnaan, is so rough. Se on niin raskasta. It's so powerful. Se on niin voimakasta. That's why I don't normally want you to love me in a certain way. Siksi en aina halua, että rakastatte minua. I want to be independent, so I can say it independently. Haluan olla itsenäinen, jotta voin itsenäisesti. So I don't want you to relate with me in a certain way where you know some favors here. I don't want that. En halua mitään sellaisia. I said, please release me. I want to be independent. I want to keep the word of God independently. Haluan niin kuin sanoa, että päästäkää minut, haluan antaa Jumalan sanan itsenäisesti. Yes. Kyllä. This is powerful. Tämä voimallista. He's saying. Hän sanoo. A modern country. Moderni maa must now return to the old ancient cross. Sen täytyy nyt palata sinne vanhan Golgotan ristille. Isn't that power? Eikö tämä ole voimallista? Let us go now to the book of Luke. Mennään nyt Luukakseen. And see how Jesus was investigated for 4 days. Ja katsotaan, kuinka Jeesusta tutkittiin 4 päivää. 4 days. 4 päivää. Luke chapter 23 verses 1 to 4. Luukas 23 jakeet 1-4. Luke 23. Luukas 23. Halleluja. Halleluja. Amen. Amen. Oh yes. Kyllä. Oh. I have been hearing about you again. I said I must come, but I see revival coming. So we rather keep this foundation strong. Olen nähnyt herätyksen tulevan Suomeen, joten meidän tulee tehdä vahva perusta tälle. Strong. Vahva. Then the revival when it comes. Ja sitten kun tämä herätys tulee, it can be like Kenya. Se voi olla kuten Keniassa. For many years going stronger. Elikkä vuosien saatossa se vain vahvistuu. Because without the cross. Koska ilman ristiä. And the blood. Ja verta. Being at the center of that revival. Joka on tämän herätyksen keskeinen asia. Without holiness at the center of that revival. Ilman pyhyyttä keskeisenä asiana tässä herätyksessä. Without righteousness at the center of that revival. Ilman vanhurskautta keskeisenä asiassa tässä herätyksessä. Without repentance at the center of that revival. Ilman parannuksen tekoa keskeisenä asiana tässä herätyksessä. It will collapse like the ones in Oklahoma and all those places. Revival, revival, now empty, nothing. Se tulee kaatumaan kuten Oklahomassa ja muualla. Niin herätys tulee loppumaan, tulee tyhjyys. Revival, then they say, touch and believe. Go and touch someone's car and believe. Touch someone's home. Now that is a shame. Ja sitten sieltä tässä tulee häpeällinen tästä herätyksestä, kun puhutaan kaikkea, että menkää koskemaan joku autoa ja sitten tulee terveeksi ja kaikkia tämmöistä. Helmaa, koskaan joku helmaa ja näin. Without holiness, the revival will collapse. Ilman pyhyyttä herätys tulee. That's why the Lord says, I must establish this foundation first. Joten tästä syystä Herra sanoi, että meidän tulee luoda tämä perusta ensin. Kenya spent many years repenting without revival, just repenting, wearing the sackcloth. Kenia käytti monia vuosia parannuksen tekoon. He vain tekivät parannusta säkkivaatteessa. And the day after tomorrow we have a healing service, right? Ja huomisen jälkeen meillä on parantumiskokous, eikö? And the Lord will heal his people. Ja Herra tulee parantamaan hänen kansansa. Mutta what will you do with that revival when the man of God lives? Mutta mitä te tulette tekemään tämän herätyksen kanssa, joka Jumalan mies? Will you keep the revival? Will you keep the revival? Tuletteko pitämään tästä herätyksestä kiinni? This is how to keep it. Tämä on se, millä tavalla sinun tulee pitää sitä kiinni. Holiness. Pyhyys. Holiness. Pyhyys. Holiness. Pyhyys. Righteousness. Vanhurskaus. Righteousness. Vanhurskaus. Righteousness. Vanhurskaus. Until when the Messiah comes. Siihen saakka, kunnes Messias tulee. He finds you sitting correct. Ja sitten hän näkee teidät istuvan oikeassa suhteessa häneen seisovan. I'm reading the book of Luke 23:1-4. Nyt luen Luukas 23. Then the whole assembly rose and led him off to Pilate. Ja he nousivat koko joukko ja veivät hänet Pilatuksen eteen. And they began to accuse him, saying, we have found this man subverting the nation. Ja he alkoivat syyttää häntä sanoen, tämän me olemme havainneet villitsevän kansamme. He opposes payment of taxes to Caesar and claims to be the Messiah, a king. Kieltävän antamasta veroja keisarille ja sanovan itseään Kristukseksi kuninkaaksi. So Pilate asked Jesus. Joten Pilatus kysyi häneltä sanoen, Are you the king of the Jews? Oletko sinä juutalaisten kuningas? You have said so, Jesus replied. Hän vastasi hänelle ja sanoi, sinäpä sen sanoit. Let Pilate announce to the chief priest and the crowd. Pilatus sanoi ylipapeille ja kansalle. I find no basis for a charge against this man. En minä löydä mitään syytä tässä miehessä. I find no defect on this man. En minä löydä mitään syytä virhettä tässä miehessä. 4 days. 4 päivää. Which God does Finland worship? Minkälaista Jumalaa oikein Suomi ylistää? If you and I worship the same God Jehovah. Jos sinä ja minä palvelemme samaa Jumalaa Jehovaa. But now you see. Niin nyt sinä näet. But the Lord is saying. Että Herra näkee. Let us return to the land of God. Että Herra sanoo, palataan tuohon karitsaan, joka uhrattiin Golgatalla. Look what that has done for Kenya. Katsokaa, mitä tämä on tehnyt Kenialle. Tremendous. No prayer. The Lord just walks me to the stadium and many cripples blind. What? There is a man with a metal. Have you seen a man with a metal drilled on the head? Elikkä how many have seen? Oletteko joku nähnyt metallisen poron? Thank you very much. Healing is coming. Eli minä menen vain sinne Kenian herkiskokoukseen, ennen rukoilla, ihmiset alkoivat paranemaan, rammat kävelemään, sokeat näkemään. Ja siellä on tämmöinen mies, jolla on kaira päässä, hän parani. Kenya and Finland are the same in the eyes of God. Kenia ja Suomi on samassa viivalla Jumalan silmissä. He wants to bring revival here. Hän haluaa tehdä herätyksen tässä maassa. But that revival must be centered on holiness. Mutta tämän herätyksen tulee keskittyä pyhyyteen. Many false prophets come here, I know. The Lord showed them to me. Herra on näyttänyt minulle, että monia vääriä profeettoja tulee tänne. He said, hän sanoo, turn away from falsehood. Kääntykää pois tuosta eksityksestä. In Kenya, that was the first thing the Lord used me to clean up. Tämä on Keniasta, mitä Herra käytti minun. Ensimmäinen asia, mitä Herra käytti minun Keniassa tekemään, niin puhdistamaan pois. He tarvitsevat niin paljon rahaa. He vain haluavat rahaa. He itkevät rahan puoleen. Ja sitten sanon, huutakaa Jeesuksen puoleen. Huutakaa voitelun puoleen, pyhyyden puoleen. Ja sitten tulette näkemään Jumalan valtakunnan. The book of Luke. Luukas. Chapter 23 verses 13 to 15. Ja luku 23. Jakeet 13-15. 13 to 15. Jakeet 13-15. Pilate called together the chief priests and the rulers and the people. Niin Pilatus kutsui kokoon ylipapit ja hallitusmiehet ja kansan. And said to them. Ja sanoi heille. You brought me this man as one who is inciting the people to rebellion. I have examined him in your presence and I have found no basis for your charges. Ja hän sanoi heille, te olette tuoneet minulle tämän miehen kansan yllyttäjänä. Ja katso, minä olen teidän läsnäolossanne häntä tutkinut, enkä ole havainnut tätä miestä syylliseksi mihinkään, mistä te häntä syytätte. My Lord, minun Herrani, is the perfect Lamb of God without defect. Hän on täydellinen Jumalan karitsa ilman virhettä. My Lord, minun Herrani, he is the perfect Lamb of God without defect. Hän on Jumalan täydellinen karitsa ilman virhettä. And so, when the same Godhead visited Israel, kun tämä sama Israelin Isä Jumalan pilvi vieraili Israelissa, and he told them, ja hän kertoi heille, on the 10th day, 10. päivänä, choose it. Mene ja valitse sen. Choose it without defect. Valitse se ilman virhettä. And he said, ja hän sanoi, on the 14th day, että 14. päivänä, at twilight, before midnight comes, siinä iltahämärässä, kun keskiyön hetki tulee, you must slaughter. Sinun täytyy teurastaa se. I hear the Lord say, minä kuulen Herran sanovan, that even now that we are waiting for the midnight hour, että juuri nyt kun me odotamme keskiyön hetkeä, it may just be too late. Voi olla ehkä liian myöhä. It may just be too late. Se voi olla liian myöhäistä. For anybody to claim that the first offering on Golgotha was not enough. Sanoa, että se ensimmäinen uhraus ei ollut riittävästi. Ei ole enää aikaa sanoa näin. Koska hän sanoi, you are on the 14th day. Sinun 14. päivänä. Just a few hours to midnight. Nyt on 14. päivä, pari tuntia ennen keskiyötä. Very short time to midnight. Tämä on hyvin pieni hetki ennen keskiyötä. The 4 days for searching and examining and investigating the land have passed. Elikkä se 4 päivää, jolloin tutkintilta karitsaa on nyt mennyt ohi. If you find that your land is not enough to deliver, jos sinä huomaiset, että sinun se lammas ei ole tarpeeksi vapauttamaan sinua, when God comes to take his people at the midnight hour, kun Herra tulee ottamaan kansansa keskiyön hetkenä, where will you get the 4 days to search and prepare another land? Niin miten sinä voit saada toiset 4 päivää tutkiaksesi toista lammasta? In other words, toisin sanoen, if there is anybody that on the 14th day twilight, jos on kukaan, joka can it just be a servant? If there's anybody that on the 14th day at twilight, jos on joku, joka täällä 14. päivänä iltahämärässä, twilight, iltahämärässä, midnight is near, keski on lähellä, found out that the land was not enough, huomaa, että karitsa ei ollut riittävästi, that person remained in Egypt, niin tämä ihminen jää sinne Egyptiin. He remained. Hän jää jäljelle. Because he said, koska hän sanoo, slaughter the lamb, teurasta se karitsa, and take the blood, ja ota se veri, and begin to apply on the doorposts and the door frames, ja sivelleskillä ne ovenpielet, ikkunapielet, joka paikka. And when the Lord will see the blood, ja kun Herra when the Lord will come and see the blood, ja kun Herra menee sitä ja näkee sen veren, he will save you. Hän tulee pelastamaan sinut. He said, hän sanoi, that when he sees the blood, että kun hän näkee tämän veren, everybody, listen, this is very important. When he sees the blood, kuunnelkaa, tämä on tärkeää, kun hän näkee tämän veren, when the, you know, you finish the slaughter like this, the midnight is here. Kun keski on täällä, you slaughter the lamb like this, the midnight is here. Niin uhraat tämä lammas, keski on täällä. But he said, he uhraavat näin, kun keskiö on. When he comes and he sees the blood, kun hän tulee ja näkee tämän veren, and the wages of sin is already determined, is death up there. Ja synnin palkka on kuolema. When he sees the blood, mutta kun hän näkee tämän veren, he will say, hän sanoo, to the destroyer, sille tuhoajalle, he will say, hän sanoo, don't go there, älä mene tuonne, look, the blood is there, katso, veri on tuolla, that is, death has already happened there, elikkä tarkoittaa, että kuolema on jo tapahtunut siellä, death has already happened there, kuolema on jo tapahtunut siellä, the death of an innocent substitute, sen syyllisen sijaiskärsijän kuolema on tapahtunut jo siellä. Katso, kuolema on tapahtunut jo. Syyttömän sijaiskärsijän kuolema. And for them to smear the blood there, ja kun he sielevät sen veren sinne, it means those people, se tarkoittaa, että nuo ihmiset, they did not depend on scientific evidence, niin he eivät ole riippuvaisia tämmöisistä tieteellisistä asioista, todistuksista, they did not look for empirical evidence, he eivät tehneet tämmöistä empiiristä tutkimusta, joita ne todistavat. Hän ei sanonut, että näytä tämä mekanismi, kuinka tämä veri tulee auttamaan minua. Hän sanoi, että ne, jotka vain uskovat vereen, luottavat vereen, uskovat vereen, he ovat uskoa vereen, he ovat riippuvaisia verestä, ilman monia kysymyksiä. At midnight, keskiyöllä, they will be delivered, heidät tullaan vapahtamaan. Because, koska, the blood is the sign, koska veri on se merkki, that an innocent substitute has died for your sake, että se viaton sijaiskärsijä on kuollut puolestasi. Oh yes. Kyllä. I began by saying that. Minä aloitin sanoin näin. I said that. Sanon, että kuoleman täytyy tapahtua. Either the death of a guilty sinner, joko tämän syyllisen kuolema, or the death of an innocent substitute, tai sitten tämän viattoman sijaiskärsijän kuolema. I strongly believe, minä vahvasti uskon, that if the Egyptians had behaved, if they had obeyed the law of the blood, että jos tämä egyptiläiset uskovat tähän veren lakiin, the entire Egypt would have got saved. Niin koko Egypti olisi pelastunut. Oh yes. Kyllä. Because the blood has power over every nation, every power, every person. Koska tämä veri kuuluu kaikille kansakunnille, kaikille ihmisille. I strongly believe. Minä todella uskon vahvasti. That the Bible would have been written differently. Että Raamattu olisi kirjoittu eri. If the Egyptians had also behaved, they obeyed the law of the blood. Jos myös egyptiläiset olisivat uskoneet siihen veren lakiin. Without asking many questions. Ilman että olisi kysynyt monta kysymystä. But how do you expect to believe that I live in a modern Finland? How do you really? Mutta miten you tell me to take and apply the blood is going to be right? The tumor inside me is going to disappear? At least show me the mechanism, because you know I live in a modern country where you know if I tell people like that they think I'm crazy in my head. But in Kenya, it's amazing. One woman came to the meeting with a soul. Okay, listen to this. One woman, the husband did not believe. Erään naisen mies ei uskonut. Did not believe in Jesus. Hän ei uskonut Jeesukseen. These things of miracles, they watch it on TV, but they don't believe because we put it on TV. Näihin ihmeisiin täällä televisiossa, he katsovat niitä, mutta he eivät usko niihin. Me laitamme ne aina televisioon. Ja sitten? So the husband had swollen the edema. It looks like the blood vessels or whatever, I don't know how the legs ruptured or whatever. The legs were big, swollen, big like this, swollen. So cannot walk. Crippled on the bed. Hän makasi siellä sängyssä. And the wife. Ja se nainen. Said okay. Sanoi okay. I know what to do with you. Minä tiedän mitä tehdä kanssasi. I know what to do with difficult people like you. Minä tiedän mitä tehdä hankalien tapausten kanssa kuten sinä. She took his socks. Hän otti hänen sukkansa. But you people, you need to fear God. Sinun täytyy pelätä Jumalaa. She took his socks. Hän otti sukkansa. His socks. And she went to the meeting of the Lord. Ja hän meni sinne Herran kokoukseen. And she wore his socks. Ja hän pukeutui hänen miehensä sukkiin. And she walked there. Ja hän käveli niiden kanssa. Where cripples were walking blind. She wore his socks. Even me, when I was told that testimony, I did not know whether to cry or to laugh. It was shocking to me. The amount of faith to depend on the blood. And so, when she went home, on the bed there, she arrived. Hän tuli kotiin. He's there with swollen legs on the bed there. Hän oli siellä sen turvonneen jalan kanssa siellä perissä. She removed the socks. Hän otti ne pois ne sukat. And she wore it on his legs. Ja hän sitten... And he was here. Ja hän piti hänen sukkiaan. And all the swellings. Ja kaikki ne turvotokset läksivät pois. Now, nyt. If I told somebody in Finland. Jos kerran jollekin Suomessa. On Saturday there is a healing service here. Ja lauantaina meillä on se parantumiskokous tulossa. You wear his socks. Että pukeutukaa hänen toisen sukkiin. And come and walk here. Ja kävelkää siellä. Did you understand me? Ymmärsitkö minua? Did somebody understand me properly? Ymmärsitkö minua kunnolla? Please say. Hän sanoi. Those who simply believe in the blood, they don't want to know the mechanism. They just believe it. Eli he haluaa uskoa. Veren he haluaa tehdä mitä mekanismeista. But who simply had faith. Heillä on vain yksinkertaista uskoa. Nothing else matters to them. Mitään muulla ei ole väliä heille. Those who simply trusted, I trust in this thing. I know it will deliver me at midnight. Let me just do it. Since this is Jehovah, let me not argue with you, Satan. Let me just do it. Eli he, jotka vain uskovat siihen, ilman mitään tappeluita Herran kanssa, Jehovan kanssa, vaan uskovat vereen. Let me not look for scientific evidence of this thing. Minä en mitään tieteellistä todistusta tälle. Because the rapture has never happened to the earth. I will not get the evidence I'm looking for. Minulla ei ole sitä todistetta tähden. In all the scientific journals of the world. Kaikki ne tieteelliset tutkimukset maailmassa. Let me just trust. Uskotaan vain. Those people were delivered at midnight. Nuo ihmiset vapautettiin keskiyöllä. And based on that, he separated Israel from Egypt. Ja tähän pohjautuen hän erotti ne ihmiset. Ymmärrätkö? So he is saying now. Joten hän sanoo nyt. Look at the message. The Lord, the glory has come to a beautiful message. The glory has come to tell the church. Katsokaa kaunista sanomaa, jonka Jumalan kirkkaus on tullut puhumaan seurakunnalle. He is telling the church. Hän puhuu seurakunnalle. That look for a perfect lamb without defect. Että katsokaa Jumalan täydellinen karitsa ilman virhettä. At twilight. Iltahämärässä. Slaughter the lamb. Teurastakaa tämän karitsan. Ja kun teurastat tämän karitsan, niin hän sanoo, ota se veri. Ja kun katsot sitä prosessia, Herra näytti sen alkuperäisen suunnitelman metodin ihmiskunnan lunastamiselle. That is so powerful. Tämä on niin voimallista. Because you are saying, koska hän sanoi, että katso, a sinful man cannot deliver the sinful. Että syntinen mies ei voi vapauttaa toista syntistä. That's why he said perfect. Tästä syystä hän sanoi täydellinen. Let us read it now. Luetaan nyt. Halleluja. Halleluja. Are you still in the house of the Lord? Oletko vieläkin Herran talossa? They shout in the basketball games. He huutavat. They shout in the football games. They shout in the cricket games. And we shout in the house. We shout in the house. The Lamb of God. They shout in the Emperor's theater. They shall lead symphony orchestra and opera. But they shall be the house because of the blood. By the power of the blood. Only the blood. Oh yes, that is what the Lord is saying. He's saying, in the blood. Hallelujah. Hospitals of cancer. He said no. Trust more in the blood. Not the cancer hospitals. Because he said only in the blood is there power. Oh yes. To deliver you from sin. Synnistä. And to heal you. Ja parantamaan sinut. And then to bring you to heaven. Ja tuomaan sinut taivaaseen. That's why I have come. Tästä syystä olen tullut. I have found so many people. Olen löytänyt niin monia ihmisiä. I did not expect to find so many like this. En usko, että tulisi näin monta ihmistä paikan päälle. For Finland, if I find 5 people, that is enough to. Jos Suomessa löydän 5 ihmisiä, jotka tulevat tämän tarpeeksi minulle. But now I know that there is a lot of people that love God in this country. Mutta nyt tulee tiedot. Oh yes. Now I know that revival must come. In fact, I see as if somebody with a knee problem is going to be healed, right? I announced it on radio. Somebody with knees, the Lord is going to heal on that Saturday. And then I see some people healed earlier. As before I pray, the Lord said, look, they've been healed before you prayed. By God's the Lord does not make any distinction between Kenya and Finland. If Kenya trusts in the blood, and people can now wear socks. You can see the glory of God in their own light. They live in Finland now. Because this man shocked me. They put a metal because he had a motorcycle accident. This is the testimony of the Holy Spirit. This is the testimony of the revival of this glory. He was a motor in Kenya. The motorcycle people are taxi. You pay him. Sometimes you don't want to see, your heart will break. Because you find a motorcycle person sitting like this. And there is somebody here. Somebody. And probably they are carrying a baby at the back. So when you look, you cry, you say, oi, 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 oi. But that, you know, in that way, they trust Jehovah more. In that way, now they need Jehovah in the journey also. But for this particular person, he had an accident. Oh yes, so he got lost and climbed an anthill, a mold. Hän eksyi ja meni sinne vuorelle moottoripyörän kanssa. And the motorcycle fell like this. Ja sitten se moottoripyörä kaatui tällä tavoin. When people went to rescue him. Ja kun ihmiset menivät pelastamaan häntä. At the accident site. Siellä onnettomuuspaikalla. They did not understand the seriousness of the accident. He eivät ymmärtäneet tämän onnettomuuden vakavuutta. They carried the way you carry people. You come, someone hold the shoulder, and then another person that side the shoulder, someone the legs, and then you go. He tulivat porukalla kantamaan tätä ihmistä ja sitten he lähtivät. No. When they did that, kun he tekivät näin, his head hänen päänsä fell to the back like this. Kaatui taaksepäin tällä tavoin. The head fell to the back. The neck was broken. The head fell on the back like this. Se niska murtui taaksepäin tällä tavoin. So they stopped and realized. So they held back the head now. Joten he pysähtyivät ja pitävät päästä kiinni tällä tavoin. And when you leave him, the head falls on the chest like this, and he uses his hand to carry back the head like this. Ja sitten he käyttivät käsiä, että he pystyivät ojentamaan hänen langenen päänsä siitä alhaalta ylös takaisin. So what happened is this? Mitä tapahtunut tämä? When he was taken to Kijabe Mission Hospital, kun hän vieti tämmöisen Kijaben sairaalaan. It's a hospital with missionaries. Siellä on tämmöisiä lähetystyöntekijöiden sairaala. Is it Catholic missions? Onko se katolilainen? AIC, African Inland Church. Tämmöisen afrikkalaisen seurakunnan. African Inland Church. Afrikkalaisen-englantilaisen sairaalaan vietiin. Because the doctors feared that the spinal cord is going to be injured. Ja lääkärit pelkäsivät, että tässä selkärangassa olisi ongelma. So they built for him a metal frame. Joten he rakensivat hänelle tämmöisen metallisen kairan. 12 inch pitkän. Don't worry, just focus on me and then the Lord will help you. 12 inch drill. 12 senttiä pitkän. A metal 12 inch. Metallia 12 tuumaa pitkään. Thank you very much. Thank you very much. So 12-inch drill. 12-tuumaisen poran rakentivat. They built a frame. What you see on the website. That's the one you see on the website. That frame of metal. Tämä kaira, metallinen kaira. One of them. Niin yksi niistä. Drill in front on the head like this. Se oli porattu kiinni päähän tällä tavoin. Another one drill inside the skull. Ja sitten toinen oli pääkallossa. And his long frame. Another one drill like this to hold the neck in position as he starts lying there in the healing process for how long we don't know. Ja sitten se metallihökötin piti sitä päätä pystyssä, vaikka kuinka pitkään, siinä parantumisprosessissa. To hold the neck in position. Se metallihökkelö piti sitä päätä pystyssä. And then, ja sitten he heard about the meeting of the Lord. Hän kuuli Herran kokouksesta. Then he was brought. Ja sitten hän tuotiin sinne. But first of all, for you to be brought to the crusade in that condition, että sinut voidaan tuoda tuonne kokouspaikalle tuossa tilassa. The first thing we must appreciate is the level of your faith. Niin ensimmäinen asia, jota tulee kunnioittaa, on sinun uskosi määrä. For you to come. Että sinä voit tulla. I must salute your faith. I must appreciate your faith. Minun tulee kunnioittaa tätä uskoa, se on niin suurta. Because he was told by some people who were mobilized, they said, no, come to the meeting, the Lord will heal you. Koska hänelle kerrottiin, että tule tähän kokoukseen, Herra tulee parantamaan sinut. But listen to this now. Mutta kuuntelehan tätä nyt. In the meeting, tässä kokouksessa, when the Lord brought his prophet right into the meeting like this, kun Herra toi päivän profeettasta tällä tavoin kokoukseen, and then everybody started receiving healing across the board, cripples walking, blind eyes open. What you see in this DVD is here. Ja sitten kaikki alkoivat vastaanottamaan parantumisia, raamat alkoivat kävelemään ja sokeat näkemään. Mitä näette näissä DVDissä täällä? Can you just pass to people? Take one and give. Voitteko antaa eteenpäin? Ottakaa yksi ja antakaa eteenpäin. Those things you see here. Näitä asioita näet näissä DVDissä. Even leprosy. Jopa lepra. Take one and give to pass to the others. Ottakaa yksi ja antakaa eteenpäin. Pass it. Can you pass it in front to Keio and then you pass? Voitteko antaa eteenpäin Keiolle ja... And there is this crippled baby also. Everything is very big here. Ja täällä on tämä rampa, tämä on tosi suuria asioita. Just pass it everywhere. Whoever wants to take it, wherever you want to, there is something for them. You can pass it on from this point on. And then going all the way up there, right? Sinne ylös saakka. They should be distributed always before the meeting starts. No, pitäisi aina jakaa ennen kuin kokous alkaa. Whoever wants, you just pass it on. You want to pass like this up to them? Kuka tahansa haluaa, niin ottakaa eteenpäin. No, take only one and give people a chance to have one. Ota yksi ja että kaikille riittää. So now, joten nyt, when the man of God walked into the stadium, kun Jumalan mies käveli tälle stadionille, and the power of God hit the stadium, ja tämä Jumalan voima iski tähän stadionille, look at this now, niin katsokaa tätä nyt. All of a sudden, yhtäkkiä, because we were taking pictures of sick people at the gate as they entered. It's good to see them before and after. It's powerful. The miracle is bigger. Otimme kuvia tuolla portilta sairaista, koska haluamme nähdä heidät ennen parantumista ja jälkeen parantumista. Se on voimallista. So we put people with cameras to check the sick, the way they are being brought. If they are healed and you see the condition, and after healed, you give your life to Jesus. It's very powerful. Otamme kuvia näistä parantuneista ja se on hyvä todistus Jeesukselle, kun annat elämässä Jeesukselle, mitä tapahtuu. So, joten, they saw him. He näivät hänet. They took pictures of him. He näkivät hänet ja ottivat hänestä kuvia. When the archbishop saw him, kun arkkipiispa näki hänet, they ran to him. He juoksivat hänen luokseen. Because they had never seen anybody enter the meeting looking like that. Koska he eivät koskaan nähneet kenenkään menevän kokoukseen näyttävän tällä tavoin. And they asked, how are you? Of course, he is in pain. You cannot even ask. Ja he yrittivät kysyä, että mitä sinulle kuuluu, mutta hän oli tosi kovissa kivuissa, että et pystynyt oikein kysymään edes sitä. But now listen to this. Mutta kuunnelkaahan nyt. Listen to something interesting here. Kuunnelkaa hyvin mielenkiintoista asiaa tässä. When the cripples started getting healed, kun nämä rammat alkoivat parantaa, the blind and everybody, sokeat ja kaikki, he felt, hän tunsi, that this metal was becoming too heavy for his head. Että tämä metallista tuli liian raskas hänen päällensä. First of all, he felt that the pain has left. Ensinnäkin hän tunsi, että tämä kipu oli lähtenyt. Number 2, he felt like, why is this metal too heavy now? I cannot carry it. It's too heavy. Hän tunsi, että tämä metalli on niin raskas. Kuinka voi minä pysty pitäyttämään sitä? Se on liian raskas. That metal is drilled inside the head, inside the skull. Porattu sinne sisälle päähän tämä metalli. He took a pliers, something that you can. Hän otti pihdit. And he began to open those nuts. Ja hän alkoi avaamaan niitä ruuveja. And he called his doctor. Ja hän soitti lääkärilleen. And he told his physician. Ja hän puhui tälle kirurgille. And he told his surgeon. Ja hän kertoi sen kirurgille. Look. Katso. I am healed. Olen parantunut. The pain was gone. Se kipu oli lähtenyt. And the metal is too heavy. Ja se metalli on liian raskas. So I began to open it myself from home. Joten aloin avaamaan tätä ruumeja itse kotona. Surgeon told him. Tämä kirurgi kertoi hänelle. Have you opened or not yet? Oletko jo avannut vai et vielä? I am have already opened some with the nuts, with the pliers. Jotkut olen jo avannut. The surgeon said, ja kirurgi sanoi, run to the hospital, you are going to die. Juokse sairaalaan, sinä kuolet kohta. And even him, when he heard, he's going to die. Ja kun hän itse kuolet, hän tulee kuolemaan kohta. But he felt he's healed. Ja kun hän uskoi, että hän on nyt parantunut. He ran to the hospital. Hän juokse sairaalaan. When he arrived there, kun hän meni sinne, pääsi sinne sisälle. The doctors checked. Niin lääkärit tsekkasivat hänet. They found he had removed some frames. Ja hän huomasi, että hän on ottanut pois jotain näistä kairotehikoista. And the neck has not fallen like this. Ja se okay, you know the full story, you can say it to yourself. Can you say it to them, please? Ja se metalli oli sitten lähtenyt pois siitä. Hänen päänsä oli kunnossa, hän oli parantunut. The neck did not fall back. Se niska ei kaatunut taaksepäin. That is where, so they opened the rest, but that is where the big story of Jesus began. Ja he avasivat nämä metallit pois, ja tästä lähti iso kertomus Jeesuksesta. And you know, ja tiedäthän, the day he came to report now is normal now. And you know the doctor said they feared that if the air gets into the brain, he would die. Ja tämä päivä, kun hän tuli kertomaan todistamaan siitä parantumisesta. Ja ne lääkärit olivat peloissaan, että jos tämä ilma menee sisälle näistä reijistä, niin se oli ihmeellistä. The day he came to the offices to report. Mutta kun hän tuli tänne ja kertoi meille todistuksensa. With the frame in his hands. Hänellä oli nämä kehikot kädessään. His neck is strong. Ja hänen niskansa oli vahva. But you see where the surgery opened the head like this and opened even up to the spine. We put it on the web, you see it, right? Mutta näet sen arvon, kuinka kirurgi. Kuinka kirurgi oli avannut sen pään, siellä oli vielä jälki siitä. It is incredible. Se oli ihmeellistä. Because the day he came to report, se päivä, kun hän tuli todistamaan. Some professors from the School of Medicine University of Nairobi had come to the office also. Jotkut professorit sieltä Nairobin sairaalasta olivat kanssa tulleet tänne paikan päälle. They had come to investigate a certain case that was known about HIV/AIDS. It was even published in the papers. And they heard that that woman was healed. He tulivat tämmöistä tapausta, missä yksi nainen oli parantunut AIDSista. Professorit. I'm talking about the professors who teach medicine in the School of Medicine University of Nairobi. Puhun siis professoreista, jotka opettavat lääkäreitä siellä koulukunnissa. When they were there. Kun he olivat siellä. They came to test this woman themselves. They found negative. He tulivat testaamaan tätä entistä AIDS-potilasta, tätä naista, ja he huomasivat, että hän on negatiivinen veri. When they were there, kun he olivat siellä, then this man walks in. Niin tämä mies kävelee sisälle. You can imagine what happened there. Voit kuvitella, mitä tapahtui siellä. You can imagine what happened there. No, because as a professor, you have to teach evidence. Professorina sinun täytyy antaa todisteita. Mechanisms and evidence. Mekanismeja, todisteita. Then finally Jesus meets the professors of medicine face to face. Ja sitten Jeesus kohtaa nämä professorit kasvoihin. Oh yes, these things are happening in Kenya. Nämä tapahtuvat Keniassa. And they are going to happen in this land. Ja ne tulevat tapahtumaan myös tässä maassa. Because of the scripture that the cloud has sent me to read here. Tämän sanoman tähän, mitä tämä Jumalan pilvi on lähettänyt minut saarnaamaan täällä. This is how to prepare for the midnight hour. Tämä on se, miten meidän tulee valmistautua keskiyön hetkeen. To put everything aside. Meidän täytyy laittaa kaikki muu syrjään. And begin to depend on the blood. Ja alkaa luottamaan vereen. To trust the blood. Luottamaan vereen. To have faith in the blood. Uskomaan vereen. Believe in the blood. Olla uskoa vereen. Then you will be saved. Ja sitten tulet pelastamaan. And so we were reading which scripture now, remind me again. Mitä sananpaikkaa juuri luin? Mä en voitteko muistuttaa minua? It was Luke. Oliko se Luukas? Okay, I can give you more Luke. Let us read Luke. Luke 23:13-15 we finished, right? Luukas 23:13.